muu tyttö ystävä lempaa. Se on niin ruma, et se joudut ottaa rillit pois, kun hengaat senkaa. Niin se menee. Meikä läpit on aina siistee, sulla on lyrsi kriisee. Oot ottanut sun nimekin jostain hukealla biiseis. Mäkkärin, mitä sä puhut jostain mäkkäril? Joo, mä servaan tätä pelleä tässä kovasti. Sun kohdalla MC tarkoittaakin McDonaldsiin. Missä menee? Aina samalla tavalla. Onks joku sama mieltä siirtää jaksoa kovalla lavalla? Niin totta kai se sana kieri, jos sä tunnelman vävy, niin se anoppi on vittu sekasi. Parempaa meitä, niin mä otan tänne setelit. Ja mitä sä vittu pelle kuuntelet, niitä ei ota energiaa. Heitä siitä koko ajan läppää. Jätkä hitlaa moloa samalla räppää. Mitä sisään ja muutenkin. Meikä tommosen akan servaa. Sä oot väärässä paikassa, se rockikeikka oli alakerras. Mulla on perseessä dildoa. Mä pistän tän jätkän rikki. Mä mulla on perseessä dildo, sulla on kohta mikki. Jätkä parkuu, sun tyyli on yhtä kulattanut kun noin varkuut. Tollaset nartut, meikä serva pikasee. Sä oot niinku sun lenkkarit, helkari likanee. Eli semmonen on sun tyylisi, turha tulla tänne kyytinkin. Jätkä ulos lentää, sä haiset yhtä pahat kuin sun kengän. Eli mä voin sanoa, et se on aika moist. Niin kengän mä heitän yes, yes, joo! Voi sanoa, että tässä on sulle useet ennusteet. Ja sä ihan brenkkuun meet. Mä voin myöskin sanoa, että sun freestylit on siistejä. Tiesit sä, et rappates kannattaa heittää myös riimejä. Eli vittu, kannattaa säädä, niin hommat rimmaa. Meikäläinen chillaa ja heittää aina tuplahinnalla. Mentti mainokseen ja se tyyli kauka kornista. Hei, mä persa auki, anna vaan se pakki kortti ja koko lompakko. Mä pöllin se, koska mun on pakko. Mutta sulla maksamatta on sakko. Joo, mä annan sulle kaiken, saat tää takas, mut anna ne avaimet. Mä meen sun kämppään, sun kaikki peltsit lämpää. Eikä tää päätne oo mikään jännä, jätkä jotain kenää. Ja totta kai sä teit. Yes, yes, joo! Aina samalla tavalla, sä tulit tänne lahkaa. Koita koittaa battlet, et sä saisit joskus sakkaa. Eli totta kai, mun tyyli on siisti. Kristen Korton on se MC, joka sakkaa roskiksist. Ja sun rapit ei koskaan napsaa. Setis on täyttä paskaa. Ja sekasi, kun toi jäbä rastaa. Ja se sua kuvaa, koska se on niinku sinäkin. Ihan veito rumaa. Näin, mä sun tänne vaan tuli toru. Mä tsekasin ja yhtä väärässä paikassa kun toi jätkä huulekoru. Tässä sulla on faija vanhat vaatteet päällä. Eli totta kai mun tyyli on vähän julma. Mä tulin pyytää sebelt nimmari, sä pyysit siitä multa. Eli vittu näissä sulle näytetään, miten räpäytetään ja säytetään. Sä väytetään sun tyhmät vittu luulot, vittu otetaan pois. Mä voin sanoa, että sä oot aikamoista. Sun servaminen ei oo vaivaloista. Jätkä on jossain ihan kamoissa. Mä voin sanoa, että tuu ole tänään rahoissa. Eli totta kai katotaan. Meikäläinen vetää suolta mattoa. Ja mä voin sanoa, että jätkä ulos lenkää. Sä oot yhtä tyhmän näköinen kuin sun kengät. Ja mä voin totta kai sanoa, että saat jolta ehkä rassii. Huono räppi ja backstage bassi. Oon ainoa vittu mitalle, mitä sun kaulas tulee roikkumaan. Meikäläinen kattoo tollaista pikkupoitsua. Eli reiskaa 5-7, en mä muista mistä sä olitkaan. Jätkä tulee mikkiä sitä jotain kovista. En mä tiedä, tässä on joku ongelma. Sä näytät siltä, että sun pitäis olla räppää onnelas. Eli jossain Seidun Koskissa baarissa. Meikäläinen tollasii räppäreit saalista. Vaan viskaa alas lavalta. Se räppää tavalla, jota voi kuvalla sanalla kamalaa. Ja näis menee kamalaa varmaan osuutta asiaa. Sä koitit täältä saada jotain rasiaa, mut homma kusi käsiin. Sä et oo syntymän jälkeen päässyt naisen harun väliin. Jee jee jee, Reiska 5-7! Me tiedät, et sun aikas on ohi. Sori, MC Toni on Battle Predatori.
Luulet olevas joku Biggie Smallsi. Sä oot yhtä läski, mut sult puuttuu bullsit. Tää on hyvä. Te on vaan niin. Ja sulla on muutenkin vitusti ongelmii. Jäbälle ei oo mitään ongelmia, susta naisille paljon iloa. Sä oot elämässä kunnos, painat jotain pari sataa kiloa. Mut ei siinä yhde, eli meitsi huono rappari, en oo. Joo, sulla on kiire himaa, kato kelloa. Tai jotenkin silleen, jatkaa dille, sä voit lähteä takas bussipysäkille. Eli nää rappibattlet meni sun puolesta vähän perseelleen. Hyvää kotimatkaa Tampereelle! MC Toni aina täällä väläyttää, näpäyttää, miten pitää näpäyttää. Ja kyllä sä tiedät, mä hoidan nää setit heti kun ehdi. MC Toni on makempi kuin Ben & Jerry's.